Moi! Mä oon 16-vuotias tyttö tamperelainen ja mun nimi on Sikujo ja mä tuun Hatanpään lukiosta. Ja mä oon puhunut englantia ja suomea koko ikäni, et englanti tulee tosi sujuvasti. Mulla on ollut paljon kavereita aina ja että mä en oo viihtynyt aina yhden porukan kanssa, että mulla on ollut monta porukkaa silleen. Ja mä tuun niinku erilaisten ihmisten kanssa toimeen mun mielestä. Ja mä oon todella suuri sosiaalisen median käyttäjä, että multa löytyy kaikki. Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, WeHeartit, Tumblr, YouTube ja bloggeri tietysti, koska mä kirjoitan blogia ja on siis silleen aika näppärä kuvissa. Että mä oon tehnyt myös niinku omia videoita YouTubeen ja kaikkea. Mä harrastan tanssia, laulamista, silleen vapaa-ajallani ja uistelua. Syy miksi juissi on mun mielestä parasta juomaa on sen takia, että se on niin hyvän makusta. Se on halpaa ja jopa tänä vuonna se mahdollistaa kesätyön paikan sulle tai mulle. Ja muutenkin sitä saa niin paljon niin isolla määrällä. Ja päärynä on mulle. You are my dresser, you are my dresser, yeah you are dresser, that is what you are, honey you're my golden star. Niin kuin näkyy, mä tykkään mitä hauskaa just laulaa. Ja mun mielestä mä erotun joukosta just olemalla oma itseni. Ja mun mielestä tää työ Loksasta olisi mulle ihan mahtavasti paikalleen, koska mä käytän tosi paljon sosiaalista mediaa just niin kuin sanoinkin. Ja mä päivitän ja just seuraan julkkiksia ja tälleen. Ja muutenkin toisi ihan mahtava kokemus varmaan kesäksi. Ja nyt on aina ollut jotain uutta ja jännää mun elämääni. Niin taisi olla ihan mahtava kesätyö, monipuolinen. Ja tosiaan mulla on vielä mautakin, jolla mä pääsen helposti paikkoihin. Ja mä oon myös tunnollinen, ainakin itseni mielestä. Ja muutenkin mun motto on se, että mä nautin enemmän pienistä iloista ja niinku en murehdi liikaa, vaan mä haluan aina pitää hauskaa. Joten äänestäkää jos kiinnosti.